moikka kaikille, ketkä on taas uuden videon pariin eksynyt. Nyt olisi tälle kanavalle luvassa ensimmäistä kertaa tällainen testissä video. Se me ollaan saatu nyt testattavaksi Husqvarnan 2.5-2-tahtinen ruiskupeli ja 2019 mallinen. Ja aika mielenkiinnolla itse odotan, että millainen peli on, koska mä en ole itse ajanut 2015 vuoden jälkeen käytännössä 2-tahtisella kunnolla. Yhtään välillä testannut, mutta aika vähäinen on ollut sekin testaus 2-tahtisille. Joten ison odotus on nyt itsellä ainakin tuohon ruiskuun, että millainen se on, koska se on jakanut porukan mielipiteet, mitä on lukenut. Et jotkut sanoo, että se on huono ja se ei oikein toimi, mutta nyt näette uusien päivitysten jälkeen se on vissiin toiminut paremmin ja porukka sanoo, että se on, niinku, se on ihan paras, mitä on tullut. Mutta en itse tiedä, joten mielenkiinnolla lähden testaamaan, millainen se sitten on. Mä nyt tuun muutaman päivän aikana käymään parilla erilaisella reitillä. Tänään mennään kukonkoivuun pehmeeseen hiekkaan vähän. Katsotaan huomisesta, en tiedä millaista, mutta vähän endurotyylisempää sitten. Pyörästen teknisiä tietoja, sen enempää mitään kerro. Mä voin alas laittaa jonkun linkin, mistä te löydätte tähän sitten enemmän tietoa. Niin mä kerron ihan mun omalta tuntumalta mielipiteen, mikä mun mielipide on tästä pyörästä. Ei mitään, lähdetään katsoa kukonkoivuun, millainen testipäivä meillä on. No niin, nyt tässä samalla kun katsoin kypäräkameran videon, mä sanon muutaman mietteen tästä pyörästä. Moottori oli tosi nätisti toimiva. Se teho, mikä sieltä tulee, se tulee tosi tasaisesti ulos ja se pyörä jaksaa vääntää. Halutessa kun haluaa oikein räväyttää sillä, niin se kyllä jaksaa herätä sit ihan terävästikin sieltä. Joustus oli mun mielestä tosi iso parannus näissä. Mä pystyin jopa ajaa tollaista hiekkapattia, mikä on suht kulunutta tai niinku suht isolla patilla, pystyy tosi nätisti ajamaan. Se pyörä kulkee tosi ryhdikkäästi. Nyt se jousitus ei tee niin pitkää liikettä, mikä alkaisi tekee sulle sellaisen tunteen, että sä lennät siitä pyörän päältä pois. Jousitus oli mulle isoin yllätys näissä uudessa, että kuinka hyvin se toimii ja että sillä pystyy oikeasti ajamaan itsekin ihan niinku tosi kovaa vauhtia ja pystyy ajamaan isoja patteja päin. Nyt olisi saatu tämän päivän ajot ajettua täällä kukonkoivussa ja joo, aika hauskaa oli. Kyllä mä tykkäsin ihan sikana tällä ajaa ja se varmaan jostain videoklipistä voi ehkä nähäkin. Ja satula mä vaihoin vielä itselleni korkeammaksi ja tää on kova satula, että sen mä halusin tuohon itselleni, että mulla tulee sellainen luonteva ajoasento siihen ja mä saan kunnolla testattua tätä. Ja ainakin täällä hiekassa tää pelitti ihan tosi makeesti ja kyllä mä nautin joka metris, minkä mä täällä ajoin.
Ei mitään, katsotaan minne huomenna eksytään. Huomenna luultavasti vähän enduro-tyylisempää metsäpolkua. Ja katsotaan siellä, miten tää toimii. Nori, toinen päivä tarttaa testejä. Nyt ollaan Vierumäen urheiluopistolla, testaa täällä pätkää. Nyt on enemmän sellainen enduro-tyyppinen pätkä. Että ei voi sanoa, että mikään kivikkopätkä, mutta kuitenkin ihan enduropolkuu ja vähän kiveä löytyy tuolta ja vähän muuta. Joten katsotaan, miten kaksipolikas toimii täällä ja lähdetään testaamaan. No niin, muutama sananen, miten tää pyörä toimii tuollaisella enduropolulla. Mun mielestä ihan älyttömän hienosti toi moottori pelitti, se tuli ehkä vähän enemmän esiin. Ja paikkapaikoin mä koitin ajaa jopa vähän liian isolla vaihteella, ja se jaksaa möyriä tosi nätisti sille, että se vääntää hienosti. Ja ei kuitenkaan tuollaisella vähän liukkaalla paikkapaikoin, niin ei tuu sit tehopiikkiä, että se niinku lähtis pois pidolta, vaan se teho tuli just tasaisesti ulos sieltä. Ja kans minkä mä huomasin, kun meillä oli tällä aika kapea mettä kääntyilevä tekninen pätkä, oli se, että tää on tosi kevyt ajaa, minkä puolesta se on niinku ketterä se pyörä. Sitten toi moottori, toi keveys ja noi iskarit yhdistettynä teki tästä tosi helpon pyörän ajattavaksi tonne mettään. Musta tuntuu, että se pyörä käyttäytyi just silleen, mitä mä halusin. Se ei tehnyt yhtään ylimääräisiä liikkeitä mun alla, vaan se meni just sitä linjaa, minkä mä aina otin. Tuolla enduropolulla mulle just korostui se helppous ajaa tällä pyörällä, mikä teki mun mielestä ihan täydellisen paketin tästä pyörästä. Ja oli tosi siistiä ajaa tuolla pyörällä joka metri tuolla metässä. Mitä negatiivista sanottavaa mulle ei moottorista tai iskareista oo. Ainut negatiivinen asia on tanko ja satula. Mä olin jo vaihtanut mulle aluksi matalemman tangon sekä korkeamman satulan. Mut ilman ajamattakin mä tiedän, että se tanko on tosi hankala mulle ajaa, koska se on niin korkea, niin mun mielestä se tekee siitä etupyörästä vähän sellaisen levottoman ja tosi huteran olosen ajaa, ja sun painopistekin siirtyy sinne edemmäs sen myötä. Ja satula, se että se on matala, tekee kurvia jotenkin tosi sellaisen kanssa vaikean olosen. Musta tuntuu, että mulla on hirveä matka nousta seisomaan, vaikka puhutaan ihan vaan muutamasta sentistä. Mut ne on ihan makuasioita, ne on helppo vaihtaa näihin pyöriin ja jokaisella on aika lailla se henkohtainen tottumus. Mut itse en niistä tykkää näissä pyörissä. Sananen tosta pyörästä vielä lopuksi. Kokonaisuudessa ihan älyttömän makea pyörä. Se voima, kun se tulee sieltä tasaisesti ulos, eikä se ole liian kulmikas ajettava. Mut kuitenkin kun sä tarvit sitä voimaa, niin se kyllä jaksaa tärähtää sieltä kurvista ihan tarpeeksi. Se on kevyt pyörä, sen myötä se on helppo ajettava ja se on tosi ketterän oloinen. Itellen tiiä johtuuko siitä, että mä oon ajanut kuitenkin nelarilla, niin sen takia toi kakstahtinen oli sit sellai köykäsen tuntunen. Mutta en tiedä. Se oli tosi helppo ajettava, mikä mun mielestä jotenkin korostui siinä. Et musta tuntuu, että sillä on niinku tosi helppo ajaa. Jos etsii sellaista pyörää, esim. Helppo ajettavaa pyörää, niin kuin mä mainitsin, niin taisi just oikein siihen. Koska kaikki noi, se moottori, miten se toimii,
ja se, että se on ketterä, sekä noi iskarit ja kaikki, niin mun mielestä toi on ihan täydellinen peli jollekin, kuka etsii just sellaista helppoa ajettua, koska toi on nelarimainen, toi ei stumppaa, niin tosi hyvä peli. Toivottavasti tästä oli nyt porukalle jotain hyötyä, tai oli edes mielenkiintoinen. Tää oli eka tällainen testissä video, joten jätä ihmeessä kommentti, oliks tää onnistunut video, vai haluatko ensi kerralla, jos mä oon tekemässä testivideo, tietää jotain muuta pyörästä tai muuten vaan. Jos sua kiinnostaa enduroaiheiset videot, niin ihmeessä tilaa kanava, koska tällä hetkellä tänne kanavalle tulee multa aika paljon videoita. Mutta ei mitään, katsotaan taas seuraavan videon pari. Se on morjes!